kyllä, kyllä. Joo, vähän kun niin jalkoja jumppaa ja kumppaa, niin kyllä kaasut tulee jutussa. No vähän on joo, ollaan käyty kävelemässä ja joo, no vaunuissa kyllä nukkuu ihan. Kyllä se nukahtaa. Kyllä se nukahtaa vaunuissa. No, kyllä, vatsa toimii erittäin hyvin. Kyllä se kuulee, kun se runnasee kunnon kakahvi. Ei ole epäilystäkään siitä, että milloin